Täällä ollaan 16-kerroksisen rakennuksen katolla. Melkoinen näkymä. No, tätä ei ihan joka päivä näe. Pripyatin aavekaupunki. Täysin autioitunut ghost town. Takana näkyy sitten Tšernobyl. Tšernobylin ydinvoimala. Melkoinen mesta. Täällä on jengi asunut. Täällä saa nyt vapaasti nyt sitten mennä. Tänne saa nyt saa. No niin, täällä ollaan Pripyatin koulussa. Tai entisessä koulussa. Mennään sisälle entiseen lastentarhaan, leikkitarhaan. Tääkin on niinku kaikki täällä, niin aavistuksen kriipi. Kriipivässä. Noni, tässä on Pripyatin olympiastadionilla tai urheilustadionilla aavistuksen keskeneräinen vielä. Aha, nyt tuli sen näköisiä lukemia mittaria, että voitais mennä pois tästä puolelta. Täällä pitää olla pikkasena varovainen sen suhteen, että mihinkä sitä kengällä se astuu.